Hello ja tervetuloa uuden videon pariin. Täällä tänään minä sekä seurannani on myös Valtteri. Yeah. Ja tänään meillä on vuorossa. Pin Puzzles Challenge. Tässä on tällainen peli, missä niinku on tällainen hyrrä ja sit se aina osoittaa jotain karkkia. Ja tässä on niinku aina kaksi kappaletta eri karkkeja, mutta ne on saman näköisiä ja saman värisiä. Mutta ne on kuitenkin aivan eri makuisia. Eli toinen on hyvä makuinen ja toinen on paha makuinen. Siis tää on niinku räkää ja oksennusta. Koiran ruokaa. Mut sit täällä taas on jotain niinku suklaavanukasta. Strawberry banana ja smoothie. Et niin. Täällä on näitä hyviä ja pahoja. Mä toivon, että nää on kaikki pahat osuu sulle ja kaikki hyvät. Siis ihan oikeesti, mun on pakko sanoa. Mä vihaan tällaisia ruokahaasteita. Mäkin vihaan, ruokahaasteita. Mä vihaan Tinkan Challenge, mä vihaan smoothie-haastetta, mä vihaan pizza-haastetta. Ja niitä toivotaan ihmisiä. Mä vihaan eat it or wear it. Mä en oo niirsa ruoasuhteet, mut mä en voi sietää, jos joku maistuu pahalta. Jos oikeesti joku maistuu mun mielestä pahalta, niin mä en pysty syömään sitä. Ja täällä on jotain oksennuksen makuisia karkkeja, niin mä oikeesti... Girl, not today, Satan. Not today. Elikkä hyrrä pyörimään. Ja oksennuskuppi valmiina. No, nyt meni väliin. Tää hyrrä. Se ei pyöri. Okei, mikä tuli? Tutti frutti tai lemusukat? Okei, eli minkälainen se on? Se on tommonen valkoinen, missä on väärä. Se on tää. Niin onkin. Okei, ja ei saa sit haistaa niitä, et pitää vaan suoraan ei, suuhun. Oikeesti korpeen kiinni. Eikö se oli joku sukka? Joo, N, Y, T, nyt. Tuli sukka. Joo! Sitten pitää syödä sen. Veles on vettä, mä kuolen. Toi on vähän hyvää. Tutti frutti. Kuoliksä? Se kuoli. Aistaisi meidän vesilasit. Kaikilla muillakin on, kun mä katsoin näitä videoita. Siis oikeesti mä oon sanaton. Miten ne saa noista ton makuja? Eli lime tai leikattu ruoho. Okei, tää ei oo niin paha, koska mä ensin pienen syönyt ojasta sellasia ojakasveja. Se selittää paljon. Sain ruohon. En maista mitään. Tää ei doe ois niin paha. Tää ei maista miltään. Mä en tiedä, onks tää lime. Ihan hyvä. Mä oon täällä ruoho. Musta tuntuu, että se on se ruoho. Hammastahna tai mustikka. No, tää on ihan lame. Älä. Hän ei saa pahali. Kippis. Hammastahna. Mustikka. Miksi saat kaikki hyvät? Miten mä saan aina kaikki huonot? Hammastahna on hyvä makusta. Mm. Tää riippuu hammastahnassa. Raikastaa sunkin hengityksen. Toi haisee tänne asti. Flop. Next. Tää oli super floppi. Sitä hyrrä on niinku oikeesti Ala. Reklamaatio. Caramel corn tai joku järkyttävä juusta. Ei! Mä saan ihan varmasti sen juustoon. Mä vielä vihaan juustoa. Paitsi juustorastetta. Let's go! Caramel corn. Sain sen juuston. Miltä maistuu? Ei! Sä et tee sitä. Haista tätä. Haista tätä. Et haista. Haista se oksennuskippa. Jos sä yrität haistattaa sitä mulla, niin sä saat kaktuksesta. Vai onko sitä pelkästään näkeminen? Haista tätä. En haista! Mä en oikeesti haista! Hyi! Sä et oikeesti! Okei. Banaani, mansikka smoothie tai kuollut kala. Oikeesti, miksi me pelataan tätä? Miksi me tehdään tää vapaaehtoisesti? En mä tajuu. Siis mulla on vieläkin paha olla tästä juuresta. Joo. I gotta prepare myself. Haista sitä astia. En haista. Mä en haista sitä. Okei. Sain sen sun varpaille. Mä en halua puhuttaa. Ei oikeesti. Hei!
purasin kerran. Niin mäkin. Siis mä katoin näitä videoita. Siis jotkut oikeesti söi ne kaikki. Hyi. Joo, ja sit mä kans katoin, kun jotkut kans puras kerran. Mä olin silleen lame. Mut mä ymmärrän niitä nyttä. Mä en pysty enempää. Se on niin pahan makusta. Mulla on niin huono olla, että mä oikeesti vaan maksan ihan kohta. Älä. Mulla oikeesti toi juusto ja sit toi kala. Juicy pear. Tai räkä. Jos tää on räkä, mä paiskan nää kaikki väkisin sun suuhun. Onko sun räkä? Hyi, syöks sä oikeesti kokonaan? Tää on uuhe, niin mulla on pakko syödä yksi, koska mä oon sylkenyt ne kaikki mut pois. Onko se tullut yhtään hyvää? Ei! Eikö se tullut yhtään hyvää? Ei! Ei oikeesti yhtä. Mä oon saanut kaikki ne huonot vaihtoehdot, mikä voi olla. Hei, olisiko tässä vielä joku, minkä mä haluan? Oikeesti mä haluan nyt jonkun hyvän. Vai? Oikeesti mä lahtaan kohta. Nyt mä vaan päätin, että me otetaan täältä. Täällä on niinkun suklaa vanukas tai sit tällainen niinku koiraruoka. Mä otin tässä nyt valmiiksi kaksi. Sä huijaat, sä oot haistellut ja maistellut niitä. En oikeesti. Sä voit itse valita siitä. Mä en todellakaan halua, mä en halua valita, koska mä valitsen aina väärin. Sä otat toisen näistä. En mä osaa päättää, mä valitsen kuitenkin väärin, ihan sama. Mä menettänyt mun makuaistin. Ah, tää on vaan suklaavanukas. Ei oikein maistu miltään. Ja jos kommenteissa on yksikin valitus, että mä vaan purasin kerran ja sylkäsin tonne, tulkaa juomaan tää. Mä muutenkin söin sen rään ja mä en saanut yhtään hyvän makusta. En yhtään. Mä sain kaikki ne pahat, mitä voi olla. Mietitkö sen pois, kun sä haisen sen astian niinku rään, juuston ja mädän kalan niinku sekoitukselle ja näin mies pois? Tää oli hirveen haaste ikinä. Siis tää oli oikeesti kauhea. Tää oli ihan siis... Siis mä niinku ees tajun, että kenellä on tullut idea keksiä niin pahamakuisia karkkeja. Älä. Tarkoituksella. Täytyy kyllä antaa niinku pointsit siitä, että nää oikeesti maistuu. Se maistuu ihan tismalleen. Se on niin outoa. Mä oon sanaton. Täytyis parempi nyt tykätä tästä videosta. Koska? Ja parempi pistää ne peukut pystyyn, koska mä oon kärsinyt tai jotenkin Valtteri on kärsinyt, mähän en pääse sen hirveen. Mä oon sen yhden limeen, mutta mä en uskaan maistaa. Ota! On se lime vai räkä? Tää on ruoho. Taas! Mutta kiitos, kun katsoitte videon. Haluatteko tosiaan peut pystöön, kommentoikaa. Käykää tilaa mun kanavaa. Jep, linkki löytyy kans tosta alta. Se on morjes, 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 morjes. Bye bitch! Kattokaa mulle housuja. Valtteri on ainoa housuja. Moikka! Se ei ollenkaan housuja. Ei niissä mulle mitään tässä. Moikka!